On todella kiva nähdä, miten hyvin tämä lasten ja nuorten osalta kehitys menee eteenpäin. Sen lisäksi, että meillä on nollavisio siinä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn ohjelmassa, niin meillä on myöskin määrälliset tavoitteet. Ja kun liikenteessä se määrällinen tavoite on, että aina 50% tai puolitetaan 10 vuodessa, meillä on niin, että vuoteen 2025 niin vähenee nämä vakavat ja kuolemaan johtavat tapaturmat 25%. Ja lasten ja nuorten kohdalla näyttää, että siihen ollaan menossa, mutta kumpa meidän alkoholilaki ei nyt tätä sitten ruineeraa tätä hyvää kehitystä, kun sen myötä alkoholin kulutus varmasti kasvaa saatavuuden myötä. YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen mukaan jokaisella lapsella on oikeus turvalliseen ja väkivallattomaan elämään sekä erityiseen suojeluun. Ja tässä ohjelmatyössä on tähän asti keskitytty tapaturmaisten sekä itsetuhoisuudesta johtuvien terveyden menetysten vähentämiseen. Mutta samoihin aikoihin silloin vuonna 2009, kun tätä lasten ja nuorten tapaturmien ehkäisyn ohjelmaa laadittiin, niin STM:ssä laadittiin tällainen Älä lyö lasta, kansallinen lapsiin kohdistuvan kuritusväkivallan vähentämisen toimintaohjelma, joka päättyi vuoden vaihteessa. Ja sen tavoitteena on lapsen ihmisarvon vahvistaminen, väkivallan poistaminen kasvatuksesta sekä asennemuutoksen vauhdittaminen kuritusväkivaltaa kohtaan. Kuritusväkivalta on toimintaa, jolla aikuinen pyrkii fyysistä ylivoimaa käyttäen aiheuttamaan lapselle kipua ja epämukavan olon ilman, että tavoitteena on tuottaa vamma. Saadakseen lapsen käyttäytymään toivomallaan tavalla. Syyt kuritusväkivallan taustalla jakautuu karkeasti kolmeen. Vanhemman uupumusta seuraava itsehillinnän menettäminen, vanhemman mielenterveysongelma tai päihteestä johtuva väkivaltaisuus tai sitten vanhemman ajattelussa oleva oikeutus lapsen väkivallalle kasvatuksessa. Tähän mulla on yksi kalvo tässä taustalla, ja se on Safetyssä WHO:n Dines Setin esittämästä kalvosarjasta. Alistuminen fyysiselle ja henkiselle tai seksuaaliselle väkivallalle ja hyväksikäytölle vaikuttaa vakavasti lapsiin. Se herättää lapsissa pelkoa, traumatisoi heitä, haittaa heidän kehitystään, sekä sillä on osoitettu olevan kielteisiä vaikutuksia koko myöhempään elämänkulkuun. Väkivallan uhriksi joutuminen on luonteeltaan kasautuvaa ja sen merkitys kumuloituvan huono-osaisuuden mekanismina on merkittävä. Ikä, sukupuoli ja etninen tausta edelleen muokkaavat sitä, kuinka todennäköistä on joutua väkivallan uhriksi ja missä väkivaltaa kohdataan. Tätä ohjelmaa on toimeenpanneet erityisesti järjestöt, tai lähes ainoastaan järjestöt, muita voimavaroja sen toimeenpanolle ei ole ollut. Lasten kokemasta väkivallasta on kerätty tietoa lapsiuhritutkimuksella ja poliisiammattikorkeakoulu
teki edellisen tutkimuksen noin pari vuotta sitten, jossa kysyttiin 6- ja 9-luokkalaisten kokemuksia. Ja sen pohjalta se on selvästi lasten kokema väkivalta on selvästi vähentynyt, että on myönteistä kehitystä tapahtunut. Lapset näkee vähemmän väkivaltaa kotonaan. Erityisen selkeä pudotus on tapahtunut henkisessä ja tässä kuritusväkivallassa. Ja näin ollen niin tämäkin vaikuttamistyö näyttää kantava hedelmää. Mutta myönteisestä kehityksestä huolimatta niin väkivalta koskettaa lähes kaikkia lasten ja nuorten elämänalueita. Ja he näyttävät myös joutuvan väkivallan uhriksi huomattavasti useammin kuin vanhemmat. Eilen Spekin tilaisuudessa Mannerheimin lastensuojeluliiton pääsihteeri näytti lukuja ja sanoi, että jos työilmapiiritutkimuksessa saataisiin sellaisia lukuja kiusaamisesta ja seksuaalisesta ahdistelusta ja muusta, niin nousisi hurja kohu, mitä lapset kokee, nuoret kokee. Tätä väkivaltaa tapahtuu sisarusten välillä, kaveripiirissä, harrastustoiminnassa, vanhempien välillä ja vanhempien lapsiin kohdistavan kuritusväkivallan muodossa. Ja se yleensä lasten kokema väkivalta kasvaa iän myötä, mutta tämä kuritusväkivalta koskettaa eniten alle kouluikäisiä, erityisesti 3-6-vuotiaita lapsia. Suomi kielsi väkivallan lastenkasvatuksessa toisena maana maailmassa vuonna 1984 heti Ruotsin jälkeen. Ja näin lasten fyysinen kurittaminen, alistaminen ja muu loukkaaminen on kielletty lailla. Lasta tulee kasvattaa siten, että lapsi saa osakseen ymmärtämystä, turvaa ja hellyyttä. Mutta kuitenkin niin käytännössä tämä ei vielä toimi, että kyselytutkimuksen mukaan, mikä vanhemmille on tehty, niin lähes puolet äideistä kertoo kurittaneensa lastaan fyysisesti. Ja ne vanhemmat, jotka on omassa lapsuudessaan kokenut kuritusväkivaltaa, käyttää sitä helpommin myös omaan lapseen. Ja näin ollen niin asenteiden muuttamiseksi ja tietoisuuden lisäämiseksi me tätä laaja-alaista valistustyötä tulee jatkaa. Tavoitteena on lapsen ihmisarvon vahvistaminen sekä lapsen ja vanhempien molemminpuolisen kunnioituksen lisääminen niin, että kukaan lapsi ei joudu kohtaamaan kuritusväkivaltaa, vaan voi kasvaa myönteisessä, hellässä, ymmärtävässä ja osallistavassa ilmapiirissä. Ja lisäksi niin on alueellisten ja väestöryhmäkohtaisten erojen pieneneminen tässä kuritusväkivallassa. Ja väkivallan vähentämistyössä tarvitaan laaja-alaista otetta, jolloin eriarvoistumisen taittaminen ja yhdenvertaisten mahdollisuuksien turvaaminen kaikille lapsille ja nuorille nousee ydinkysymykseksi. Ja näin, niin kuin Ulla sanoi, niin me on ajateltu, että tämä lasten ja lapsiin kohdistuvan kuritusväkivallan vähentämisen toimintaohjelma, se arvioidaan ja tästä kanssa laaditaan toimenpiteet, mitä tulee tehdä, ja ne sisällytetään tähän lasten ja nuorten tapaturmien ehkäisyn ohjelmaan. Ja se puolestaan niin sisältyy myös hallituksen kärkihankkeeseen tähän lapsia
perhepalveluiden muutosohjelmaan, LAPE-ohjelmaan. Kiitos.